Tällä videolla käydään läpi verbin aikamuotoja suomen kielessä. Presens on ensimmäinen. Ja presensillä tarkoitetaan tämmöistä nykyistä aikaa, jotain mikä tapahtuu tällä hetkellä tai yleisesti tapahtuu. Ja presens muodostetaan sillä tavalla, että otetaan tuosta verbin perusmuodosta, tässä tapauksessa tuo asua, otetaan siitä tuo perusmuodon pääte a pois ja sen tilalle sitten laitetaan nämä presenssin taivutuspäätteet. Minä asun, sinä asut, hän asuu, me asumme, te asutte, he asuvat. Eli tästä nähdään nämä päätteet, ja suomen kielessähän tosiaan voi käyttää tuota verbiä itsestäänkin, että voi sanoa pelkästään vain, että asun, asut, asumme, asutte ja niin edelleen. Että ilmenee jo siitä taivutusmuodosta se, että kuka siinä on tekijänä. Passiivimuotoakin voidaan käyttää, silloin se taivutetaan, että asutaan. Seuraavaksi puhutaan imperfektissä. Eli imperfektillä tarkoitetaan mennyttä aikaa. Jotain, mitä on tapahtunut menneessä ajassa ja se tekeminen on päättynyt. Imperfektin tunnus on i ja se i kirjoitetaan tänne verbin vartalon ja sen persona-päätteen väliin. Eli jos otetaan taas tämä ihan perusmuoto verbistä asua, siinä se vartalo on tuo asu. Ja sitten siihen laitetaan vaikka tämä minä-muoto, asun, eli siinä on se persoonapääte on tuo n. Ja nyt kun me tehdään siitä imperfekti, niin laitetaan näiden kahden väliin se i. Asuin. Ja tällä lailla voidaan katsoa sitten nuo kaikki verbimuodot. Minä asuin, sinä asuit, hän asui, me asuimme, te asuitte, he asuivat ja passiivimuoto asuttiin. Siinä huomataan, että tuossa hän-muodossa, niin siinä ei näykään sitä persoonapäätettä enää ollenkaan, että se loppuu tuohon imperfektin tunnukseen iihin. Imperfektin jälkeen katsotaan perfektimuotoa. Eli perfektillä tarkoitaan semmoista tapahtumista, mikä on tapahtunut jossain vaiheessa, mutta että sillä ei ole tällaista tarkkaa aikaa. Ja se voi olla myös sellaista tapahtumista, mikä on alkanut ja jatkuu vielä. Perfekti muodostetaan niin, että otetaan olla verbistä presens-muoto ja sitten sen lisäksi toinen partisiippi. Ja tämä toisen partisiippimuodon tunnus on nut tai nyt tai neet monikossa sitten. Passiivissa voisi olla tuo loppu sitten, partisiipin tunnus tu tai ty. Katsotaanpas millä lailla tämä asuva verbi taipuisi perfektissä. Minä olen asunut, eli siinä on tosiaan olla verbistä nyt tuo presens-muoto olen, ja sitten on tuo asua verbistä se toinen partisiippi asunut. Sinä olet asunut. Hän on asunut. Eli näissä kaikissa on se partisiippimuoto on samannäköinen asunut. Että se mikä vaihtuu on tuo olla verbi. Sitten monikko. Me olemme asuneet. Te olette asuneet. He ovat asuneet. Eli tässä samoin monikossa kaikki partisiippimuodot ovat tuo asuneet ja olla verbi on se taipuva. On asuttu on sitten passiivimuoto. Sitten on vielä pluskuvanperfekti. Se on kokonaan menneisyydessä tapahtunut. Ja pluskuvanperfekti muodostetaan niin, että otetaan olla verbistä imperfekti ja sitten toinen partisiippi. Eli se sama, mitä tuossa äsken perfektissä käytettiin. Mä sanottaisin siis, minä olin asunut. Siinä on olla verbi on tosiaan nyt sitten imperfektissä. Olin. Sinä olit asunut. Hän oli asunut. Eli taas partisiippi on ihan samannäköinen näissä kaikissa yksikkömuodoissa. Sitten monikko. Me olimme asuneet. Te olitte asuneet. He olivat asuneet. Ja taaskin monikon partisiippi on aina tuo asuneet. Ja olla verbi on se, joka taipuu. Oli asuttu on sitten passiivimuoto.